Okei, automaattitarkennus päällä. Pulkkinen soi taustalla, kuuluuko mun ääni kuinka? Ja siitä se varmaan on mennytkin tonne nyt. Ja jollain lahos auto vaan. Okei, sitten kun sä metsän ekan nyt tutustuen, niin katoppa. Sä pääset liittymään sinne autojen perään.
Ei vaan käynyt mielestä, niin onkin voi käydä. Joo, mutta eihän tuohon niinku tarvikoskia liikkeessä, että se oli paniikki. No nimenomaan, ois välttää. Ei se, ei käy enää ikinä. No ei varmaan. Ei tarvi kuulla tehdä mitään. Onko sä et oo käynyt jo syömässä? En oo vielä. Käytään Joo. Tulee se vähän pussiin, mutta sulla on oikeesti pikkusen enemmän, niin se ratkaisi sitten.
sitten hyvin pieniä juttuja, että mun mielestä ei melkein vaan muodikin pois ottaa. Ilmari Keijo on kameran kanssa liikenteessä, sillä on jotakin kysyttävää. Sillä on varmaan. Kysyy jotakin. Tähän se kysyy, Ilmari Keijo. Kortti pois siis tai jotain muuta. Lehtimäki 76, Koskela 81, Markkola toisena 84 ja Pohjasniemi 85. Voidaan käydä kaaviossa. Tuntuuko voittajalta? Ratin takana rauhoittunut. Niin. Kerros hampurilaan, eli vaan sinappia ja sipuli. Painetaan tulee. Voi kiertää toisella puolella. Joo, kiertäkää. Uusi tuttavuus tässä lajissa, mutta Koskelalla moottoriurheilutaustahan löytyy muista lajeista, mutta katsotaan, kun hän tuosta näkyville saapuu ja saapuu näyttävän näköisesti. Näkyville Koskela ja siitä sitten viimeiseen mutkaan. Tää näyttää hyvältä. Joo, ja tuntuu ihan ok vauhti oleva. Me tällä hetkellä kärjessä 80, riittääkö ihan sinne? Kulmatuomari 30. Se näyttikin hyvältä. Ajolinja 24. Ei varmaan aivan riitä. Ei, kylläpä riittää. Menee vielä ohitse, koska tyylituomari tykkää 27 pisteen verran. Ja 81 pistettä ja pisteellä kärkeen Olli Koskela. Ei, kyllä täällä on Koskela ja Puputti tässä kohdassa liikkeellä nyt. Ja Puputti pyörähtää, Koskela menee hienosti edellä karkuun. Ja sieltä tulee sitten Puputti ja Koskela toisinpäin. Nyt lajittelu kutonen, Puputti edellä ja lajittelu kolmonen, Koskela seuraaja. Ihan hyvän näköistä molemmilta tähän asti, nyt kakkosklippi. Ja sitten tässä Pro 2 kolmosklippi on tuolla radan oikealla puolella. Nyt tulee Koskela jonkun matkaa suoraan siihen tullessa. Sitten nelonen ja täältä sitten tämä viimeinen mutka. Oli siinä selkeä virhe Koskelalla, mutta Puputti kuitenkin pyörähti ensimmäisessä vedossa. Niin uskoisin, että Koskelalle tästä löydetään jatkopaikka. Ja tästä parista jatkoon numerolla 92 Koskela.
Kiitos. Marekilta tuli Koskelalla Burniksessa jotain. Joo, kuulostaa lähinnä, että sillä olisi tosi pitkä vaihdekeppi, joka osaa osua aina maahan, kun yritetään saada ykköstä silmään. Siltä se kuulostaa tänne. No sitä mä kans vähän, että sorvaamisen ääneltä kuulostaa, mutta... Onkos Markkola siellä jo paikan päällä? Nyt... Joo, Koskelat meni laatikko, tosissaan tää on tilanne. Ei nostanut kaasua! Ei vittu nostanut! Vittu mikä jätki!